Ja hyvää huomenta, vai onko se päivä ehkä huomenta yhä, eli Evelina Pöyhönen sosiaali- ja terveysministeriöstä, ja siellä toimin tällä hetkellä työikäisen väestön sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden parissa, ja hyvin laajasti erilaisia tehtäviä päävastuualueena on työllistymistä edistävät palvelut, eli sosiaali- ja terveydenhuollon toimenpiteet, kun puhutaan työllistymisen edistämisestä, työllistymisen tukemisesta ja myös työ- ja toimintakyvyn tukemisesta luonnollisesti. Ja mulla tosiaan otsikkona annettu nämä työllisyyshankkeet, ja tämä nyt ehkä mun aiheeni on tässä vähän kapeampi, eli kerron lähinnä työkykyohjelmasta, mutta lopussa puhun myös muutaman sanan mielenterveysstrategiasta, koska siellä on vähän sitten vastaavan tyyppistä toimintaa tekeillä kuin mitä me tässä työkykyohjelmassa suunnitellaan. Okei. Okay. Joo. Kiitos. No niin. Tämä onkin hyvä, että tähän on tullut tämä vempale, koska aikaisemmin oli vähän saa aina tirkistellä tuonne katon rajaa. Tosiaan niin tämä työkykyohjelmahan on siis hallitusohjelmassa oleva kirjaus, eli semmoinen toteutetaan. Ja tämä lähtökohtahan oli Sipilän hallituksen osatyökykyisille työelämään kärkihankkeessa, jonka osana kaikki tuolla eduskuntaryhmät kutsuttiin noin vuosi sitten kokoon, ja he sitten sitoutuivat käynnistämään tämmöisen työkykyohjelman. Ja tässä tuli hallitusohjelmaan kirjaus, missä todetaan, että tämä on osatyökykyisille suunnattu ohjelma, jolla helpotetaan heidän työllistymistään. Ja lisäksi hallitusohjelmassa todetaan, että käynnistetään kokeiluhankkeet vaikuttavien palveluiden ja toimintamallien käyttöön ottamiseksi. Eli meille tuli aika selkeät niin kuin linjaukset hallitusohjelmasta. Ja koska tuo ensimmäinen pallukka, tai ensimmäisessä kohdassa todetaan, että kyse on osatyökykyisistä, joiden työllistymistä helpotetaan, niin me sitten päättelimme, että tämä koskee siis työttömiä osatyökykyisiä tai työelämän ulkopuolella olevia osatyökykyisiä henkilöitä. Ja sitten tosiaan kokeiluhankkeet viittaavat siihen, että pitäisi tämmöisiä alueellisia hankkeita sitten käynnistää. Ja me tehdään tätä STM:ssä hyvin tiivissä yhteistyössä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa. TEM on se pääministeriö tässä, joka vastaa tästä, mutta meillä on about samankokoiset osiot sekä TEMillä että STM:llä. Ja tämä on tietyn ministeriryhmän alaista toimintaa, eli tämmöinen työllistymistä edistävä ministerityöryhmä ja siellä tämmöinen alatyöryhmä kuin työkyvyn edistäminen ja osatyökykyisten työllistäminen. Tätä siis vetää työ- ja elinkeinoministeriö tätä ministerityöryhmää ja sen alatyöryhmää, että sinne sitten raportoidaan, että mitä tässä saadaan aikaiseksi. Mutta tosiaan niin tämä työkykyohjelma, niin kuin jo sanoin, on jatkoa sille Sipilän hallituksen ote-kärkihankkeelle. Siellä kehitettyjä hyviä toimintamalleja nyt sitten niin kuin jatkojalostetaan ja viedään eteenpäin. Tässä on sitten niitä meidän tavoitteita, mitä me tällä ohjelmalla haetaan. Eli me halutaan lisätä osatyökykyisten työllistymisen edellytyksiä, työ- ja toimintakykyä ja yhteiskunnallista osallisuutta. Eli nämä kaikki on tässä tärkeitä. Sitten me halutaan luoda monialainen palvelukokonaisuus, missä osatyökykyisten työkyvyn tuen tarve tunnistetaan ja jossa nämä palvelut ja palvelupolut toimivat asiakaslähtöisesti. Eli ollaan niin kuin tässä haetaan ratkaisuja niihin asioihin, missä nyt ollaan tunnistettu niitä ongelmakohtia. Sitten hyvin tärkeänä pidetään sitä, että ammattilaisten osaaminen kehittyy siten, että he tuntevat työkyvyn tuen palvelukokonaisuuden ja osaa hyödyntää ne keinot, jotka tähän palvelukokonaisuuteen sisältyy. Meillähän tosiaan siellä OTE-kärkihankkeessa tätä kehitettiin hyvin pitkälle, ja nyt sitä sitten pitäisi ottaa vielä laajemmin käyttöön. Ja sitten meillä on tämmöinen sosiaaliturvauudistukseen liittyvä tavoite, eli tuotetaan tietoa osatyökykyisten palveluiden ja etuuksien yhteensovittamiseksi sekä lainsäädännön kehittämiseen tueksi. Eli haetaan tietoa siitä, että miten osatyökykyiset henkilöt kulkevat niissä palveluissa, millaisilla etuuksilla he ovat ja miten nämä palvelut ja etuudet sitten niin kuin estää tai edistää sitä palveluiden käyttöä, palveluihin pääsyä ja oikean etuuden piirissä olemista. Me ollaan sitten projektoitu tämä meidän STM-osio. Meillä on tässä 4 projektia. Ensimmäinen linkittyy hyvin vahvasti tähän äsken esiteltyyn tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmaan. Eli siinä on tarkoitus tuoda työkyvyn tuki osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta. Eli siellä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskussa saadaan ne työkyvyn tuen palvelut yhdenvertaisesti kaikille väestöryhmille.
Ja tällä me pyritään vähentämään sitä eriarvoisuutta, mitä nyt meillä työssä olevien ja työtä vailla olevien välillä on, kun työssä olevilla on työterveyshuolto ja sitten työtä vailla olevilla ei ole. Eli saataisiin sitä työkyvyn tuen osaamista, niitä palveluja sinne tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskukseen. Eli kun tuossa tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksessa on erillisiä osioita lapsille ja nuorille, ikäihmisille, niin tästä työkykyohjelman kautta tulee sitten myös työikäiselle väestölle oma osionsa. Sitten meillä on kakkosprojekti, missä lisätään tuetun työllistymisen menetelmien käyttöä kaikkein vaikeimmin työllistyvien tukena ja kaikkein vaikeimmin työllistyvillä tässä tarkoitetaan sosiaalihuollon asiakkaita ja erityisesti nyt vammaispalveluissa olevia asiakkaita, vammaisia ja kehitysvammaisia henkilöitä. Mutta täällä on myös mielenterveyspäihdekuntoutujia, pitkäaikaistyöttömiä, näitä henkilöitä, joilla on osatyökykyisyyttä. Sitten meillä on projekti 3, jossa vahvistetaan ammattilaisten asiantuntijoiden työkykyosaamista. Ja sitten vielä tämä 4, missä käynnistetään arviointitutkimus sillä tavalla, että katsotaan näitä kokeiluhankkeita, sitä, miten nämä asiakkaat siellä näissä palveluissa ja etuuksien piirissä liikkuu ja mitä ne vaikutukset on, mitä näillä toimenpiteillä saadaan aikaa ja sitten miten nämä palvelut ja etuudet näiden asiakkaiden kohdalla saadaan yhteensovitetuksi. Ja tosiaan tietoa niistä edistävistä ja estävistä tekijöistä. Että onko meillä etuusjärjestelmässä jotain, joka estää ihmisten oikean palvelun piiriin pääsyä? Onko meillä palveluissa jotain, joka heikentää tai haittaa sitä, että ei saisi sitä oikeaa etuutta? Eli tätä on tässä tarkoitus arvioida ja sitten sitä tietoa tuottaa sosiaaliturvakomitean työn tueksi. Rahoitus meillä STM:ssä on 14,9 miljoonaa, TEMillä on pikkasen isompi potti ja heillä on sitten omat toimenpiteensä, joita en nyt tässä käy lävitte, mutta siellä on esimerkiksi yhteiskunnallisten yritysten vahvistamista ja hankinnoilla töihin niin kuin sen toimintamallin laajentamista ja niin edespäin. Työkykykoordinaattoreita, TE-toimistoihin ja näin. Mut meillä on nyt tavoitteena, että tosiaan valtioavustus haku käynnistyisi. Tässä nyt lukee optimisti maaliskuussa, eli tässä kuussa, mutta nyt saattaa olla, että tämä menee huhtikuun puolelle. Katsotaan, miten meille käy. Ja tämä siis kohdennetaan kunnille ja kuntayhtymille. Ja tämä kohdistuu näihin kahteen projektiin, ykköseen ja kakkoseen, eli tähän ensimmäiseen työkyvyn tuki tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksessa ja sitten tuetun työllistymisen menetelmät. Eli näihin kahteen projektiin voi hakea nyt sitten valtion avustusta. Ja me toivotaan, tai se on niin kuin etu, jos se kunta tai kuntayhtymä hakee näihin molempiin. Toki voi hakea myös jompaan kumpaan vaan, mutta me suositellaan, että hakisi molempiin, että nämä lähde sitten erkaantumaan. Ja meille erityisen tärkeää olisi, että vammaispalvelut eivät erkaantuisi tästä muusta tulevaisuuden sote-keskuskehittämisestä ja tästä niin kuin työkyvyn tuen kehittämisestä, vaan ne olisivat hyvin tiiviisti mukana osana sitä kokonaisuutta. Ja sitten meillä on tässä THL ollut meidän hyvänä tukenamme ja apunamme, samoin kuin Työterveyslaitos. Eli heidän kanssaan yhdessä tätä ohjelmaa suunniteltu ja kirjoitettu, ja he sitten tulevat myös tukemaan näitä kokeiluhankkeita, sitä hakemusten tekemistä ja arviointia, ja tukemaan niiden toimintamallien kehittämistä, ja myös sitten seuraavat näiden kokeilujen vaikutuksia, eli vastaavat sitä arvioinnista. Ja meillä on ollut tässä oikein hyvä yhteistyö, ja täytyy sanoa, että ilman meidän laitoksia niin ei kyllä olisi yhtään enää hyvää jälkeä tullut. Kiitos siitä. No sitten vähän tarkemmin, että mitä me niin kuin oikeasti aiotaan tehdä. Niin tämä työkyvyn tuki tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksessa, niin tämän tavoitteena on tunnistaa tukea tarvitsevat työttömät ja auttaa heitä kohti työelämää siellä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksessa. Ja se työkyvyn tuki siis se tarkoittaa siellä sosiaali- ja terveyskeskuksessa sitä, että tunnistetaan ne tarpeet ja sitten luodaan se palvelupolku yhdessä asiakkaan kanssa. Se tarkoittaa palvelukokonaisuutta ja yksilöllistä palvelupolkua, jotka vahvistaa työ- ja toimintakykyä ja työllistymisen edellytyksiä. Eli nyt oikeasti siellä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuksessa pitää myös miettiä sitä työllistymistä, että miten ne sosiaali- ja terveyspalvelut tukevat sitä työllistymispolulla etenemistä. Ja tämähän ei ole vain tietenkään sosiaali- ja terveydenhuollon asia, vaan sitten siinä pitää tehdä yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa, TE-hallinto, kuntien työllisyyspalvelut, Kansaneläkelaitos ja niin edespäin.
Ja meillä niin kuin vahvana periaatteena on tässä asiakaslähtöisyys ja asiakasosallisuus. Ja me tullaan edellyttämään kaikilta valtionavustushankkeilta, että asiakkaat on vahvasti mukana näiden hankkeiden suunnittelussa, siinä toimeenpanossa ja arvioinnissa. Eli siellä pitää ottaa niitä käytössä hyväksi havaittuja asiakasosallisuuden menetelmiä käyttöön. Ja esimerkiksi YK-vammaissopimuksen mukaisesti vammaiset henkilöt pitää sitten osallistaa näissä hankkeissa. Me edellytetään tässä työkyvyn tuen palvelukokonaisuuden niin kuin kehittämisessä järjestäjältä, että nämä sosiaali- ja terveyskeskuksen palvelut yhteensovitetaan. Eli siellä on sosiaalipalvelut, terveyspalvelut, mielenterveys- ja päihdepalvelut, kuntoutus- ja ehkäisevät palvelut. Sitten me lisäksi edellytetään, että nämä sosiaali- ja terveyskeskuksen palvelut pitää yhteensovittaa erikoissairaanhoidon ja työterveyshuollon kanssa. Eli sieltä pitää saada sitten konsultaatiota, tukea tähän työkyvyn tuen toimintamalliin siellä sosiaali- ja terveyskeskuksessa. Eli ne konsultaatiokäytännöt, yhteistyökäytännöt pitää rakentaa. Ja sitten hyvin tärkeänä osana on tämä yhteistyökäytäntöjen rakentaminen, verkosto ja hallinta näiden muiden toimijoiden kanssa, eli muun muassa TE-hallinto, kunnan työllisyyspalvelut ja myös nyt syksyllä käynnistyvät kuntien työllisyyskokeilut, työllistymistä edistävä monenlainen yhteispalvelu, eli TYPPI, Kansaneläkelaitos, ja sitten tämä kuntien HYTE-työ, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ, ja sitten tietysti järjestöt. Eli täällä pitää tosiaan rakentaa nämä yhteistyökäytännöt. Jos mennään vielä pidemmälle vähän tähän konkretiaan, että mitä se työkyvyn toteuttaminen siellä tulevaisuuden sote-keskuksessa on, niin se on moniammatillinen työkyvyn tuen tiimi. Siis siellä on moniammatillinen työkyvyn tuen tiimi, jossa on esimerkiksi lääkäri, sosiaalityöntekijä, siellä voi olla fysioterapeutti, siellä voi olla kuntoutusohjaaja. Että tämmöinen moniammatillinen työkyvyn tuen tiimi. Sitten pitää olla asiakasvastaava malli, kuka vastaa sen asiakkaan siitä palvelupolusta. Sitten on tämä verkostomainen integroitu palvelukokonaisuus, missä pitää siis olla ne yhteistyökäytännöt rakennettu niihin muihin toimijoihin. Siellä on erikoissairaanhoito, työterveyshuolto, siellä on TE-hallinto, siellä on Kela ja näin edespäin. Pitää olla nämä suunnitelmaiset ja koordinoidut palvelupolut asiakkaan yksilöllisten tarpeiden mukaisesti. Pitää olla nämä asiakasosallisuuden menetelmät, jotka jo mainitsin, ja sitten tietenkin toiminnan tunnetuksi tekeminen. Palvelusta niin pitää tunnistaa työttömien tuen tarve aktiivisesti. Tämä asiakas on matalalla kynnyksellä, sinne voi kävellä suoraan sisään tai sinne voidaan lähettää TE-toimistosta tai Kelasta tai TYPistä tai vammaispalveluista tai miten vaan. Asiakkaan tilanteen alkukartoitus, vastuullinen asiakasohjaus, asiakkuuden päättymiseen asti palvelutarpeen arviointi ja palvelujen saannin varmistaminen. Eli tämmöistä periaatteessa niin kuin peruskauraa, mutta myös niin kuin uusia elementtejä, kuten esimerkiksi tämä moniammatillinen työkyvyn tuen tiimi. Okei, se oli tämä projekti 1. Sitten mennään projektiin 2, eli tämä tuetun työllistymisen toimintamallit. Ja siinä meillä on tarkoitus nyt sitten lisätä laatukriteereihin perustuvaa tuetun työllistymisen työhönvalmennuksen käyttöä sosiaalihuollon asiakkaalle. Menikään tämä muuten yhden yli, meni. Joo. Eli tosiaan niin meillä on tarkoitus lisätä tätä tuetun työllistymisen työhönvalmennuksen käyttöä sosiaalihuollon asiakkaalle ja arvioida sen vaikuttavuutta. Mehän tosiaan OTE-kärkihankkeessa jo tätä niin kuin rajoitetusti tehtiin ja saatiin hyviä kokemuksia, ja nyt tätä on sitten laajamittaisemmin tarkoitus ottaa käyttöön. Ja koska meillä tästä tuetun työllistymisen työhönvalmennuksesta ei ole vaikuttavuustietoa olemassa, niin sitä on nyt tarkoitus sitten hankkia. Tiedetään, toimiko tämä oikeasti sosiaalihuollon erityistä tukea tarvitsevilla asiakkailla. Eli silloin me puhutaan vammaisten henkilöiden työllistymistä tukevassa toiminnassa olevista henkilöistä, vammaisten työtoiminnassa, kehitysvammaisten työtoiminnasta, kehitysvammaisten työhönvalmennuksesta ja myös osittain kuntouttavasta työtoiminnasta sekä mielenterveys- ja päihdepalveluissa olevista asiakkaista. Eli näillä on tarkoitus kokeilla tätä laatukriteereihin perustuvaa tuetun työllistymisen työhönvalmennusta ja arvioida sen vaikuttavuutta. Ja miksi laatukriteereihin perustuvaa tuetun työllistymisen työhönvalmennusta? Jotta me pystytään arvioimaan vaikuttavuutta, niin meillä pitää olla selkeä malli, jota arvioida, jota toteutetaan yhdenmukaisesti. Koska nythän työhönvalmennusta toteutetaan hyvin eri tavoin eri puolella Suomea. Eli tällä tavalla sitten niin kuin halutaan varmistaa, että se malli on yhdenmukainen. Ja tämähän on malli, joka on niin kuin hyvin laajasti käytössä ollut jo vuosikymmeniä ympäri Eurooppaa. Eli se on niin kuin hyväksi todettu. Ja sitä tosiaan ohjaa spesifit laatukriteerit.
Ja tosiaan kohderyhmä on ne sosiaalihuollon työikäiset asiakkaat, jotka tarvitsevat tehostettua ja pitkäaikaista tukea työllistyäkseen. Eli ne asiakkaat, jotka eivät esimerkiksi hyödy TE-hallinnon työhönvalmennuksesta, joille se TE-hallinnon työhönvalmennus on liian lyhytkestosta, jos se ei ole tarpeeksi sitä henkilökohtaista tukea. Ja ne asiakkaat, jotka eivät ole oikeutettuja Kelan ammatilliseen kuntoutukseen ja työhönvalmennukseen. Eli tässä ei ole tarkoitus tehdä päällekkäistä työtä, vaan katsoa, että ketkä on ne asiakkaat, jotka erityisesti hyötyy tästä työhönvalmennuksesta. Ja tavoitteena meillä on se, että näiden hankkeiden jälkeen meillä olisi sitten tutkittua tietoa tästä työhönvalmennuksen vaikuttavuudesta. Ja toki myös työllisyysvaikutuksia tavoitellaan, koska tässä on tavoitteena, että ihmiset työllistyvät työsuhteiseen työhön. Et tässä ei mennä mihinkään työkokeiluun tai työharjoitteluun, vaan tässä mennään työsuhteiseen työhön ja sitten siellä tuetaan ihmistä pysymään töissä. Vähän muutama sana tästä. Kuten sanoin, niin tämä on tuetun työllistymisen menetelmä, jota ohjaa spesifit laatukriteerit ja tuetun työllistymisen standardit. Ja nämä kriteerit on tärkeitä tämän työllisyysvaikutusten ja tuloksellisuuden näkökulmasta, että niistä ei voi lipsua. Niistä ei voi myöskään lipsua sen takia, että muuten me ei pystytä arvioimaan sitä menetelmän vaikuttavuutta. Ja meillä ei tosiaan niin kuin suoraan tämän menetelmän vaikuttavuudesta ole tutkittua tietoa, mutta meillä on tämän kaltaisesta IPS-menetelmästä, joka siis on mielenterveyspotilaille tarkoitettu malli, niin siitä meillä on vaikuttavuustietoa muista Pohjoismaista, jossa on käytetty sitä jo yli 10 vuotta muun muassa Norjassa ja Ruotsissa. Mutta Suomessa ei ole niin kuin vastaavia toimia ollut tämän IPS:n käyttöön ottamiseksi. Ja koska nämä ovat kuitenkin rinnasteisia malleja hyvin lähellä toisiaan, niin me voidaan sanoa, että koska me tiedetään, että IPS:n mukaista palvelua saaneista on noin 37% työllistynyt, niin sitten voidaan todeta, että tämä laatukriteereihin perustuva tuetun työllisyyden työhönvalmennus todennäköisesti on samansuuntaiset ne vaikutukset. Ja tosiaan IPS:ssä on nämä vakavia mielenterveyden häiriöitä kärsivät henkilöt kohderyhmänä. Ja sitten tässä laatukriteereihin perustuvassa tuetun työllistymisen työhönvalmennuksessa niin me keskitytään sitten enemmän vammaisiin, kehitysvammaisiin, pitkäaikaistyöttömiin henkilöihin. Ammattilaisten osaamisen vahvistaminen, projekti 3. Tässä on tarkoitus mallintaa tämä työkykykoordinaattorikoulutus, mitä hyvin laajasti järjestettiin OTE-kärkihankkeen aikana. Eli koulutettiin eri ammattilaisia tähän työkyvyn palvelukokonaisuuden työkyvyn menetelmien haltuunottoon, mutta sitä ei niin kuin mallinnettu tätä koulutusta, ja nyt se on tarkoitus tehdä. Ja myös sitten samalla juurtaa se osaksi meidän täydennyskoulutusjärjestelmää, niin että sitä palvelua olisi jatkossakin saatavilla. Ja tätä me tehdään sitten läheisessä yhteistyössä OKM:n kanssa. Ja sitten vielä tämä arviointitutkimus, minkä olen jo muutaman kerran maininnut, eli me arvioidaan niitä interventioita, mitä tehdään siellä kokeiluhankkeessa, ja halutaan saada sitä kautta sitten tietoa näissä hankkeissa olevien osa-yksisten henkilöiden siirtymistä palveluissa ja etuuksissa ja näitä siirtymiä edistävistä ja estävistä tekijöistä. Ja tämä on tosiaan sosiaaliturvan uudistuksen käyttöä varten. Tätä tietoa kerätään. Ja sitten viimeisenä hyppään pois työkykyohjelmasta. Tämä koskee nyt sitten mielenterveysstrategiaa, tämä dia. Eli meillähän on myös mielenterveysstrategian toimeenpanosta käynnistymässä valtionavustushakua. Ja siinä on kolme hakua tulossa, josta yksi tulee olemaan tämä IPS, eli sijoittajavalmennan mallin käyttöön. Otto, tämä käynnistynee huhtikuussa. Ja tämä kohdennetaan siis mielenterveyspotilaiden työllistymisen tukemiseen. Ja näissä piloteissa sovitetaan yhteen psykiatrinen hoito ja työhönvalmennus. Eli siellä tulee olemaan erikoissairaanhoito tärkeänä yhteistyökumppanina. Sitten me kokeillaan erilaisia malleja, missä ne työhönvalmentajat on joko siellä psykiatriassa erikoissairaanhoidossa, tai he ovat TE-toimistossa, tai he ovat kuntien työllisyyspalveluissa. Eli tämmöisiä erilaisia malleja sitten kokeillaan ja arvioidaan niiden vaikuttavuutta. Ja niin kuin tosiaan sanoin, niin tämä IPS:hän on, sitä on jo yli 10 vuotta Norjassa ja Ruotsissa tehty ja saatu niin kuin hyvin rohkaisevia tuloksia. Mutta Suomessa tämä on ihan alkuvaiheessa ja nyt sitten pilotoidaan
tätä mallia, eli IPSN on vielä tiukempi, vielä enemmän standardisoitu malli kuin tämä laatukriteereihin perustuva tuetun työllistymisen työhönvalmennus. Eli ne vaikutukset, mitä sieltä saadaan, niin ne perustuu nimenomaan siihen, että sitä 24 kohdan kriteeristöä niin noudatetaan hyvin niin kuin täsmällisesti. Et se on huomattu, että kun siitä aletaan niin kuin löystymään, niin ne tulokset heti huononee ja heikentyy. Mutta tämmöisiä on lähdössä. Eli tosiaan työkykyohjelmassa ne meille tulee jakoon noin 11-12 miljoonaa euroa seuraavalle 3 vuodelle. Ja sitten tässä mielenterveysstrategiassa niin tässä tulee olemaan 6 miljoonaa euroa. Eli toivon, että lähdette hakemaan kunnat, kuntayhtymät ja sitten otatte järjestöt tiivisti mukaan tähän suunnitteluun niin, että saadaan hyviä hankkeita kokoon. Ja tietenkin meidän näkökulmassa on tärkeää, että se TE-hallinto on siellä mukana. Tulin tänne myöhässä, koska pidin tämän saman esityksen TE-johtajien kuukausittain pidettävässä Skype-palaverissa, ja siellä kerroin tästä hankkeesta ja toivoin, että he ovat sitten myötämielisiä, kun kunnat ja kuntayhtymät ottavat heihin yhteyttä, että pitäisi alkaa tämmöistä yhteistyötä ja yhteisiä toimintamalleja rakentamaan. Näin, kiitos.